Mikko Leijona-kasinosta moro. Leijona-kasino on Maltalta toimiva suomalainen nettikasino. Me halutaan olla omalta osaltamme tukemassa suomalaista urheilua, joten päätettiin perustaa Team Leijona-kasino. Ekana lajina Team Leijona-kasinoon tulee mun mielestä yksi viihdyttävimmistä ja vaativimmista lajeista, eli vapaa-ottelu. Aivan mieletön kokemus. Joo, kyllä jätkät vetää ihan sairaan kovaa. Toi on tosi makeata nähdä, kun ammattikaverit painaa ja pääsee niiden kanssa testaamaan. Ja jos sä haluat itse kokea samaa, käy tsekkaa Leijona-kasino. Sieltä löytyy ohjeet.